Joonas Sarelius ja saan jälleen tänäkin vuonna toimia sitten tämän johdetun osuuden tilaisuuden juontajana. Ja mennään silleen järjestyksessä, että otetaan avauskierroksen peliparit. Okei, pari peliä on jouduttu siirtämään, mutta aina otetaan samaan aikaan sitten lavalle joukkueiden päävalmentajat ja yksi pelaaja. Miten on Hakan talvi sujunut? No niin, kiitos. Oli se päänaamia. Talvi on mennyt oikein mukavasti. Meillä on hyvät harjoitusolosuhteet ja ollaan saatu pelata kupipelejä, joista nyt ensi keskiviikkona on seuraava, että ennen Oulun punnerusta niin meidän täytyy punnertaa vielä TPVtä vastaan. Eli se on meidän seuraava peli ja siihen me keskitytään nyt. Nippu on ainakin paperilla erittäin vahva, niin onko Hakan tavoite nousta takaisin Veikkausliigaan tänä vuonna? Totta kai se on Hakan tavoite ja sitä me ei Jaristella yhtään sanoa ja sen eteen tullaan tekemään kaikkemme, että nousu syksyllä varmistuisi. Jalkapallossa voi tapahtua mitä tahansa, mutta on hienoa olla seurassa, joka on kunnianhimoinen ja pyrkii eteenpäin. Ja ketäs nostat kovimmat haastajat sitten Hakalle? Yksi nousee suoraan. No mä en puhuisi haastajista, vaan nimenomaan Seinäjokihan on suuria kauneita tällä hetkellä ja ylivoimaisesti ennakkosuosikki, hyvä pelaajamateriaali, niillä on erinomainen flow kaikessa ja tultu hyviä tukituloksia, eli harjoituspelit on mennyt ihan putkeen ja niin edelleen. Tietenkin sitten PK, joka on jo vuosia pyrkinyt ylöspäin ja tämä vuosi varmasti olosuhteiden kannalta on myöskin seurata sitä mitä ne haluaa, eli liigaan ja olosuhteet on liigatasolla. Joukkueen paperilla myöskin vahva Ilves, joka saa olla puskissa ihan rauhassa, mutta on varmasti kova joukkue. Mielenkiinnolla odotetaan Pirkanmaan paikalliskamppailua ja sitten tietysti Vikingit ja molemmat Oulun porukat, eli AC Oulu tuleva meidän ensimmäinen vastustaja, nuoria pelaajia Nure siellä priimusmoottorina. Kyllä mä sanoisin, että se mitä täällä esitettiin tästä mielenkiintoisesta ja hyvästä sarjasta ja tästä huippuykkösestä, niin tänä vuonna varmasti ollaan kovan sarjan kanssa tekemisissä ja tämä on pelaajille kyllä hyvä kasvualusta kohti Veikkausliigaa. Ensimmäisessä pelissä vastassa AC Oulu, sullekin tuttu joukkue, niin millainen kuva tällä hetkellä AC:sta? No niin kuin mä sanoin, niin nuoria intohimoisia pelaajia ja maailman näin kokenut pelaaja siellä muiden joukossa, niin varmasti on yllätyksellinen kova joukkue. Hyvä, kiitoksia. Ja Marko Matrone, Haka putosi ykköseen, niin onko näkynyt jotenkin käytännön tasolla joukkueen toiminnassa sitten, että nyt sarjataso on ykkönen eikä Veikkausliiga? No oikeastaan mun mielestä ei. Me ollaan harjoiteltu vähintään yhtä paljon kuin viime vuonna, ja toiminta on pysynyt sillä tosi ammattimaisena, että siinä mielessä ei kyllä ole. Meillä on tavoitteet tietysti korkealla ja toimintakin on sitten sen mukaan laadittu, että se olisi mahdollisimman ammattimaista. Millaista futista Haka pelaa kaudella 2013? No kyllä mä sanoisin, että me ollaan semmoinen aika monipuolinen joukkue. Ei voi sanoa, että me pelattaisiin näin tai näin. Luulen, että pystytään mukautumaan sitten erilaisiin tilanteisiin eri tavoilla. Meillä on monipuolisia pelaajia, että meillä löytyy kovuutta ja taitoa, kokemusta ja vähän nuoruuden intoakin. Hyvä, kiitoksia. Sitten mennään AC Oulun päävalmentaja Rauno Ojanen. Niin millainen on Rauno Ojasen AC Oulu? No mun AC Oulu on semmoinen joukkue, joka jokaisessa pelissä pystyy pitämään palloa enemmän kuin vastustaja, ja tämä pyritään tietenkin sitten muuttaa myös pelihallinnaksi, että joku voi yllättyä siitä, mutta me ei olla mikään yllättäjä tästä sarjasta. Me ollaan hyvä joukkue. SJK:sta kaikki puhuu täällä, että kuinka kova joukkue se on ja näin. Me 3 kertaa niitä vastaan tehty 3 maalia joka pelissä, että en mä tiedä, Simon tietää. Me ollaan hyvä joukkue ja me tullaan se näyttämään kaikille ja
meidän peli on varmaan monipuolista, mutta että me pyritään olemaan älyttömän tehokkaita ja saamaan niin viimeistelyn avulla niin paljon pisteitä, että se riittää vähintään 3 joukkoa sarjassa. Okei, eli tavoite on 3 joukossa. Kyllä. Joo. Ketäs teillä on nuori joukko? Ketä olisi tämmöisiä nuoria läpimurtopelaajia, joita kannattaa erityisesti seurata tällä kaudella? Meillä oli tosiaan 4 pelaajaa, oli U19 maaottelumatkalla Itävallassa. Että edelleen Matias Ojala, josta on puhuttu jo ainakin 3 vuotta, niin se lopullinen läpimurto on tekemättä. Se on nyt lähellä. Sitten laitahyökkäjä Aapo Heikkilä, maalivahti 18-vuotias Tommi Lindholm, Henri Mäkärän, siinä on monta semmoista kaveria. Meillä on ollut 5-6 nuorta, siis juniori-ikäistä, niin avauskokoonpanossa läpi koko talvikauden. Mika Nurmelan jatkosopimus tuossa julkistettiin viime viikolla, niin oli varmaan päävalmentajalla aika iloinen uutinen, että Nure vielä on mukana. Joo, onhan se iloinen asia. Ei toki kauhean yllätys ollut, kun harjoitellut marraskuun alusta asti. Itse asiassa hän piti 4 päivää taukoa, kun kausi loppui ja aloitti sielläkin harjoittelun, että siinä on mallia aika monelle. Että mun mielestä hänellä on, niinku, jos et ihan uusi kevät on alkanut, mutta kyllä se aika lailla kirmaa siellä. Meidän joukkueen tehokkain pelaaja on ollut koko talvikaudella ja näyttää joka päivä esimerkillä, että mitä on tehdä asiat niin kuin ammattimaisesti. Erinomainen mentori niin kuin kaikille meidän nuorille pelaajille. Hyvä, kiitoksia. AC Oulun Juho Meriläinen. Sulla on jo pitkä kokemus AC Oulun mukana ja ikää 25 vuotta, mutta nyt katsoo tätä rinkiä, niin onko vanha olo jo? No, tuossa joku toimittaja kysyi, Ranen kanssa oltiin vierekkäin, että kumpi teistä on päävalmentaja. Kumpi on pelaaja, niin mä en tiedä kumman tässä pitäisi huolistua. Varmaan mun. Joo, tosiaan 9. vuosi lähtee AC Oulussa, että siinä on paljon ehtinyt tapahtua ja tietenkin nuorena sillä oli mukana, että pelasi vähemmän ja muuta. Ja sitten oli Veikkausliigaa ja semmoista ja nyt tuosta ykköstä tässä ja tätä roolia on sitten tietenkin levinnyt tuonne toimiston puolellekin, että on niinku sitä seuraakin oltu viemässä niinku eteenpäin tässä viime vuosina, että ei ole pelkkää pelaamista, niin tykkään kyllä siitä mutta lähdetään niinku tähänkin kauteen niinku pelaajana kuitenkin keskittyä, että ei minäkään muulla sitten loppujen lopuksi. Millainen merkitys Oulun derbyillä on pelaajille? On se selvä asia, että ne on kauden kohokohtia ne pelit, että kuuluu ja näkyy niinku jopa valtakunnallisesti, että ne on monella tapaa niinku ne kauden kohokohdat, mutta yhtä paljon niissä on pisteitä loppujen lopuksi jaossa kuin muissakin peleissä, mutta kyllä ne on sellaisia kokemuksia, minkä takia niinku tätä lajia kannattaa niinku pelata. Niin kumpi sen Oulun herruuden ratkaisee? Onko se sarjataulukko vai 3 keskinäistä peliä? Jos se nyt jo lyö lukkoon, niin Miika voi olla ehkä eri mieltä tuossa, mutta kyllä nyt niinku, että kuka vie ne keskinäiset pelit, niin totta kai. Mutta tänä vuonna ollaan kyllä sarjassakin eli. Hyvä, kiitoksia Haka ja AC Oulu ja tsemppiä kauteen. Saitte tässä viime hetkinä Benounes ja Sarabit mukaan, molemmat hyviä pelaajia, niin kerro vähän tarkemmin meille, että millaisista pelaajista on kysymys? No tietysti kansainvälisesti suuremmissa sarjoissa pelannut kuin ykköstivorit. Super ykköstä en osaa vielä sanoa, mutta hyviä pelaajia, mikä tärkeää meille, niin soveltuu niin ihmisinä myös meidän joukkueeseen. Se on äärettömän tärkeää, mitä me toivotaan pelaajilta. Onko PK35 tähtää Veikkausliigassa tämän kauden päätteeksi? PK35 mä en tiedä, kun mun tähtää on ainakin joukkueen vielä siinä. Me ollaan ensi viikolla pitämässä pieni keskenään meetingi pelaajien kanssa ja sitten lyödään lukkoon vastaan. Se tulee sitten perässä, jos tulee. Siinä on ollut PK jo monena vuonna siinä kärkikahinoissa mukana, niin mitä asioita pitää tehdä paremmin, että irtoaa se sarjan ykköspaikka? Voittaa enemmän pelejä. Viime vuonna tuli liikaa tappioita. Tietysti siinä on, kun Roksi varmasti on juhannuksena nousu, niin se on vaikea motivoida enää pelaajia sen jälkeen. Sitten niitä tappiot tulee jo ihan pelkästään motivaatiokin kannalta, niin voittaa pelejä enemmän ja pysyä siinä sarjan kärki tuntumassa mahdollisimman pitkään loppuun asti. Millaista futista PK pelaa tällä kaudella? Toivotaan, että pelaa ainakin parempaa kuin TPS-VPS-ottelu viime lauantaina Turussa katsomassa.
muutama syöttö enemmän omille kuin siellä, niin mä oon ihan tyytyväinen. Avausvastus KTP. Kuinka tarkka kuva sulla on vastustajasta? Mulla on tarkka kuva. Erittäin hyvin skautattu vastustaja. Kerro vähän lyhyesti, että millainen joukkue tuo KTP on. No, KTP on aina vaikea vastustaja, varsinkin Kotkassa hulluja kotiyleisö takana. Ja ahtaajat siellä juoksee kaikkeen päin, mikä liikkuu. Vaikea vastustaja. Okei, kiitoksia. Kiitos. Karin, welcome to Finland. So, what are your feelings about your team? Oh, I feel very good. Well, we have a good team. Sorry for my English, maybe it's not very good, but I think you will understand me. We have a good group, a good person. Now we work very hard to start a good season. Okay, so what did you know about Finnish football before you came here? The Finnish, we know the best players, Hipia, but I don't know a lot Finnish football league. I will know. I don't know yet, but I think it's the first league Finnish. They have a lot of young players, and they go with the team outside another league. But I don't know yet the first league. Okay, thank you. Sitten KTP:n päävalmentaja Sami Ristilä, niin miten summaisit kotkalaisten menneen talven? No joo, tietysti uusi valmentaja Kotkassa ja aika paljon uusia pelaajia. Toivottavasti on ollut hallittu muutos monessakin suhteessa. Harjoituskausi on mennyt aika lailla suunnitelmien mukaan, että ollaan tutustuttu alkuvuodesta toisiimme ja opittu ehkä vähän harjoittelemaan eri lailla, pikkusen ehkä enemmän kuin aikaisemmin. Ja tietysti ihan päivittäiseen toimintaan, mikä on mun mielestä suurin ero ehkä yksittäisellä pelaajalla tuossa Veikkausliigassa ja Divarissa, että pitää olla ammattilainen niin 24 tuntia vuorokaudessa. Ja kyllä pojat on hyvin siihen vastannut siihen huutoon. Niin miten sä kuvailit pelaajaryhmää tällä kaudella? Mun mielestä meillä on joukkue, että alakerrasta lähtien meillä on liigan yksi parhaista veskareista, Gert Kyt, tietysti Pesosen Sakun kanssa, niin varmaan kaksi parasta veskaria siellä ja puolustuslinja Lindbergin Tonin johdolla, joka on tietysti ammattimies kiireestä kantapäähän, niin erittäin hyvässä mallissa ja Airikka Länsimies, Henri Järvi ja Kio Ositasvili, jotka on pelannut pitkän tovin jo ykköstä, tietää mitä se sarja on. Keskikentää tietysti Tyyskä. Ja seura-ikoni jo tällä hetkellä siellä, nuori kaveri, 200 ottelua ja Minkänen siihen vierelle tullut. Et siinä on ehkä meidän keskiakselilla semmoitteet pelaajia, minkä varaan me paljon tietysti rakennetaan ja uskotaan, että se tuottaa tulosta. Jos jotain toivoisi, niin meidän joukkojen pelaaminen molempiin suuntaan aika hyvin, mutta viimeisellä kolmanneksella pyritään vielä saamaan enemmän onnistumisia ja terävyyttä, niin meillä on erittäin vaarallinen ryhmä kasissa. Onko tavoite lyöty jo lukkoon? No kyllä, turha tässä nyt on sanoa mitään. Tuossa on niin isoja poikia, huutelee niistä isoista tavoitteista. Me hämmentään soppaa ja me tullaan olemaan siellä, pistetään se ahtaa ja henki, mikä siellä vielä löytyy sieltä Kotkasta, se kaivetaan esiin ja pistetään kapuloita rattaisiin jokaisessa pelissä. Et kyllä me halutaan kärkipäässä olla ja katsotaan, että mitä se tuottaa sitten. Oletko nähnyt talven aikana avausvastustaja PK-esityksiä? Kävin kattoo Cupin matsin, missä Super 1 joukko olisi pitänyt mennä jatkoon VPS:ää vastaan. Erotuomarit kun Pihisionen haukku tuossa noin vei pilkun siellä ja jatkopaikan samalla. Niin erittäin organisoitu pelitapa on tuttu varmasti kaikille se pelaaja, muutama uusi pelaaja. Ja näki, että siellä on pallollista taitoa ja mun mielestä kaikki asiat näytti olla aika hyvin balanssissa. Että kyllä Haka ja Seinäjoki saa olla ja Ilekin siellä sanoo viikkarit haastajana, niin saatte olla kyllä tosissaan varpailla. Hyvä, kiitoksia. Ja vielä Toni Lindberg. Tuossa 2-3 vuotta sitten Mypasta Uzbekistaniin pelaamaan ja sieltä sitten Norjaan ja nyt Kotkaan, niin mikäs miehen vei tuonne Kotkaan lopulta? No joo, Norjan jälkeen kun tuli takaisin ja ei ollut ulkomailta mitään sellaista konkreettisempaa vaihtoehtoa, niin sitten Norjassa oltiin sopimuksettomien pelaajien turnauksessa ja siellä juteltiin Samin kanssa eka kertoa ja
nyt on sitten täällä. Päästiin hyvää yhteisymmärrykseen. Joo. Miltä sun mielestä näyttää tuo KTP-joukkue? No joo, tiivis ja hyvä ryhmä. Puhuttiin tästä, että on ahtaajafutista, mutta kyllä mä sanoin, että tulee olemaan erittäin niin kuin rohkea ja hyökkäävä joukkue myös sen ahtaajafutiksen lisäksi kyllä. Pieni analyysi avauspelin vastustajasta PK35 Vantaa. No paljon on puhuttu jo siitä ja SJK:sta ja muista, että tulee olemaan todella kova vastus hyökkäävä, saadaan olla heti valmiina ekasta ottelusta. Hyvä, kiitoksia PK ja KTP. Ja futisbuumit on Ilveksen ympärillä tällä hetkellä. Joo, kyllä viime vuosi oli kakkosdivisioonassa onnistunut ja samalla se herätti vähän niin kuin tamperelaista ja siinä oli paikallisvastustaja TPV, niin saatiin vähän buumia. Myöskin se, että Ilves on nuorissa junioreissa tehnyt hyvää työtä ja mennään koko ajan eteenpäin, niin se on myöskin yksi osasyy siihen, että on niin kuin buumi päällä. Se nousu 2-1, se olitte siinä pari vuotta ensiksi Hilkulla ja sitten se lopulta tuli, niin minä vuonna on tavoite pelata Veikkausliigassa? Seura on esittänyt tavoitteeksi, että 2015 oltaisiin kahinoissa mukana. Se vaatii isoja asioita niin kentällä kuin taustalla ja muuta, että sitä kohti mennään ja tavoitellaan. Aina pitää olla unelma. Teillä on joukkueessa aika paljon kokeneita pelaajia, esimerkiksi Toni Kallio, mutta siellä on myös hyviä nuoria, niin osaatte nostaa sieltä jotkut nimet esille, että ketkä vois läpimurtoa hamuta tänä vuonna? No Köpi Kallio kenties. Ei vaan, meillä on lahjakkaita kavereita siinä. Esimerkiksi sellainen Gullit Zolemeso, vasemman puolen pelaaja on mielenkiintoinen. Ja muutenkin meidän joukkue, vaikka meillä on näitä kokeneita, niin siellä on sellaista hyväikäistä muutakin pelaajaa, jotka ei ole välttämättä vielä ihan itseään lyönyt läpi. Jaakko Juuti, joka on kumminkin jo tietynlaisen uran tehnyt, mutta tulee uudestaan ja on mielenkiintoinen. Avauspelissä vastassa toinen nousijajoukkue AC Kajaani, niin millaiset tiedot joukkueesta tällä hetkellä? No ei mitään kummallisempia tietoja, että me ei olla kohdattu talven aikana eikä olla muutenkaan oikein niin kuin selvillä, että mennään kohti tuntematonta tällä hetkellä. Hyvä, kiitoksia. Ja seuraavaksi Köpi Kallio. Mikäs on tällä hetkellä oma pelikunto? Oletko täysin terveenä? No vielä ei ole ihan täyttä, että tuossa 3. täysviikko joukkueen mukana vasta takana. 2 4-5 on pelannut ja nyt koitetaan vielä keksiä jotain ennen sarja-avausta. Onko jo sovittu päävalmentajan kanssa, että millä pelipaikalla tulet pelaamaan? No, mä oon sinne kärkeen huudella, että katsotaan. Millainen kuva sulla on Ilveksestä tällä hetkellä? Kokonaisuutena erittäin positiivinen, että se, niin kuin Nörttö tuossa sanoi, niin se on. Tehdään loistavaa juniorityötä ja sieltä on muutamien vuosien jälkeen on tulossa hyviä pelaajia. Toivottavasti me pystytään antaa heille sit mahdollisuus pelata liigassa. Että se on se seuran tavoite, mutta niin kuin sanoin, niin kokonaisuutena seuran toiminta on tällä hetkellä hyvällä mallilla. Niin kuinka tärkeä asia se on sulle, että tamperelainen futis palaisi tuonne Veikkausliigakartalle jossain vaiheessa? No se itselle ja tiedän, että se on tamperelaisille, se on iso asia. Kuitenkin isosta kaupungista kyse ja siellä on kuitenkin kohtalaista menestystäkin tullut jalkapallossa, niin on se iso asia. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten AC Kajaanin päävalmentaja Mika Lumijärvi. Miten summaisit teidän viime kuukaudet? No joo, me ollaan menty oikeastaan ei hirveän paljon ylöspäin, että aika tasaisesti muutamia pelejä, sitten taas muutamia harjoituspelejä sitten ollaan vähän selkeämminkin hävitty.
kyllä meillä niin kuin näkyy toi joukkueen kokemattomuus ja nuoruus tuossa selvästi tietenkin näissä meidän harjoitustuloksissa, mutta mä oon kyllä edelleen sitä mieltä, että nämä talvipelit on ihan eri pelejä, kun niistä yhtään pisteitä saa, että niin on monesti käynyt muussakin sarjoissa niin, että talvella ollaan kovia ja sitten kesällä ei olla päivänä niin kovia, niin toivotaan, että tää tästä parempaan suuntaan lähtee. Niin siellä ei hirveän monella pelaajalla ole kokemusta vielä ykkösestä, mutta mitkä näet, että on teidän joukkueen vahvuudet, millä sitten pisteitä tulee? No kyllä varmaan se vahvuus, mikä tulee niin meidän joukkueen henki, että me ollaan monta vuotta oltu samalla joukkueella pystytty toimimaan ja tavallaan toisaalta se pojille tuo varmaan pelaajille näytön paikkoja, että kun sieltä 3. ollaan lähdetty ja 1. ollaan tultu, niin nyt ne näkee sen oma tasonsa ja ainahan pelaajalla on se halu kumminkin sinne eteenpäin ja ylöspäin päästä, niin nyt ne pääsee mittaamaan taas itsensä sitten, että miten ne pärjää, miten me pärjätään tällä seuraavalla tavalla. Toistaiseksi aika moni joukkue on laittanut tavoitteet sinne kärkipäähän. Missä on AC Kajaanin tavoite? Varmaan kaikki muut ajattelee tässä salissa, että me ollaan siellä toisessa päässä, mutta mä ajattelin tulla sinne jonnekin väliin, että sinne aika paljon sinne ylös tunkuu, niin kyllä me jonnekin mahutaan sinne. Hyvä, kiitoksia. Sampo Lastujärvi, AC Kajaani, niin näin pelaajana viime vuonna hieno nousu ykköseen, niin miten talvi on mennyt? Joko niin kuin odotetaan jo ykkösen alkamista siellä? No kyllä, sitä kovasti joka jännissä odotellaan ja kausi mennyt hyvin ja ollaan säästetty pahimmilta loukkaantumisilta ja valtava halu näyttää niin kuin joukkueella ja meillä on nuo joukkueet tosiaan ja me ollaan kunnianhimoisia ja niin kuin viime kausikin näytti Niin puhut kunnianhimosta, niin missä se olisi se semmoinen hyvä sijoitus, mihin voisi olla tyytyväinen kauden jälkeen? No, sanotaanko sinne keskikasti puolelle, että sinne meillä on toivottu, että ensi kaudella pelataan kanssa vielä ykköstä, että se on pitää olla tavoitteet. Hyvä, kiitoksia ja tsemppiä Ilves ja AC Kajaani. Aloitetaan FC Vikingit, päävalmentaja Ilkka Jäntti. Siellä on taas talven aikana noin puolet ryhmästä vaihtunut, niin alkaako jo tottumaan siihen, että onko se niin perinteisesti iso liikehdintä sitten talven aikana? Ei kai se ikinä totu, mutta sen kauan on elettävä ja realiteetit on mitkä on ja turha valitus on niin kuin jätetty sivuun ja mennään niillä mitä on. Siellä on hyviä nuoria, mitkä sitten korkeakunnassa muun muassa tuonne Mypaan vienyt, mutta ketä siellä olisi tänä vuonna, jotka voisi sitten tehdä sen läpimurtonsa ykkösessä? No toivottavasti ainakin se on Liikosen Kasperi, toivottavasti Salmikiven Manttelinperi ja sitten omista junnuista ei ehkä vielä ihan ensi vuodelle ole niin pelaajia, mutta parin vuoden päähän niin toivotaan, että sieltä nousee entistä enemmän omia viikkarijunnuja. Millaista futista Vikingit haluaa pelata? Vikingit pelaa tylsää futista omalla puoliskolla ja sitten paljon näyttävämpää siellä hyökkäystä. Vikingit oli Veikkausliigassa 2007, niin milloin on tavoite, että olisi seuraava vielä? Hyvä kysymys. Meillä on varmaan haasteita ihan organisaatiossa myös, että se on niin saatava kondiksia ehdottomasti, että voidaan sitten oikeasti havitella sinne ylöspäin, mutta kyllä totta kai kiusataan kavereita, mikä ehditään ja jos ollaan ekoja, niin sitten nopeasti hommat kuntoon. Eli tavoite on siellä kärkisijoissa sitten? Totta kai 3 joukkoa tähdätään, ettei ole huonompi sijoituspinno. Hyvä, kiitoksia. Ja Vikingeistä pelaaja Mikko Lönnström kuulut siihen kokeneeseen kaartiin ja pelasit viikkareissa viimeksi 8 vai 9 vuotta sitten, niin osaatko sanoa, että miten Vikingit on muuttunut? Sen ainakin, että sä et enää siellä pelaa. Onhan se muutosta tietenkin tullut. Että nimihän tietenkin pitää. Miten sä kuvailisit Vikinkien pelaajaryhmää? No, kliseiset, eli nuoria löytyy ja on vanhoja ja kokemusta löytyy ja intoa nuorilla. Se on, sillä mennään mitä on ja sillä mennään pitkin. Siellä on ykkösessä monta, jotka sinne kärkipään haluaa, niin ketkä on sun mielestä ne kovimmat joukkueet tänä vuonna? No meidän lisäksi niin totta kai SJK,
Paka ja Vantaa. Eiköhän ne on jokaisen tiedossa. Ja siellä on pääkaupunkiseudulta 2 joukkuetta, eli Vikingit ja PK, niin onko noilla derbyillä, onko niillä pelaajille iso merkitys, että onko se tärkeä vastustaja toi PK? On totta kai. Se on ihan saletti, mutta se on sen takia näitä pelejä pelataan, että päästään vielä lisäpanoksia. Hyvä, kiitoksia. Sitten SIK-päävalmentaja Simo Valkari. Sulla on pitkä taival takana pelaajana ja nyt valmentajana futiksen parissa ja ympäri maailmaa mennyt ja nyt Seinäjoelle sitten, miten sä oot kotiutunut sinne? Kiitoksia hyvin. Pitää heti sanoa näille pelaajille, jotka on täällä. Pelatkaa vaan niin kauan kuin mahdollista. Ei coachata kerkistä myöhemminkin. Joo hei, loistavasti kotiutunut Seinäjoelle. Ja, sen verran kuitenkin iso futis niin kuin sydän Suomi-futikselle. Että se on makeeta, kun jossain paikassa laitettu olosuhteet kondikseen, alettu rakentaa sitä hommaa. Niin se on ainoa tapa, millä me pystytään viemään tätä meidän yhteistä systeemiä niin kuin eteenpäin. Ihan oikeasti, että niille nuorille jätkille taataan hyvät olosuhteet, taataan laadukkaita pelejä, niin sillä me viedään tätä meidän juttua eteenpäin, meidän futista eteenpäin. Ja se on niin kuin sanoit, paljon kiertänyt maailmalla ja ollut ja nähnyt olosuhteet, mitä meillä on Seinäjoella, joukkue, mikä meillä on siellä, miten jätkät sitoutunut siihen toimintaan, niin se on ihan vertailukelpoinen ihan niin kuin mihin tahansa Euroopan niin kuin hommiin. Ja siksi on makeata niin kuin täälläkin, mitä jätkät puhuu täällä, kaikki hieno optimi, hieno tuommoinen positiivinen fiilis, kaikki haluaa viedä sitä. Et kun me vaan saadaan se tuonne jokapäiväiseen tekemiseen tuonne treenikentälle, niin kyllä tämä homma menee eteenpäin. Ja sitten Hapenet pitää sanoa, 3-0 tuli turpaa, te ei tekemään mitään mahdollisuuksia, että kuka tässä on ennakkosuosikki. Eli Simon mukaan Haka ennakkosuosikki, te olette sitten haastajia tähän kärkitaisteluun. Niin, se on totta kai, monet on sanonut, me lähdetään tavoittelemaan nousua. En pysty lupaamaan sitä, sen pystyy lupaamaan, että kaikki on tehty sen eteen. Kaikki on tehty sen eteen. Niin hyvin ollaan valmistauduttu, kaikki asiat tehty, joukkue koottu, jätkät on sitoutuneita. Sitten jossain vaiheessa, jos vaan jaksetaan tehdä näitä hommia, niin se nousu tulee. Se nousu tulee. Se on taas, nousu on niin pienestä kiinni ja niin kuin, hyvät joukkueet, ne ansaitsee sen oma onnensa ja niin kuin viikkarit nyt vähän, niin ilman herratkin oli teidän puolella, saatiin vähän peliä siirrettyä, niin saatte enemmän aikaa valmistautua. Mutta näin se joukkueet ansaitsee oma onnensa, että niin, omalla tekemisellä. Että pienet asiat, mutta mielenkiintoinen sarja tulee. Olen monta kertaa sanonut, että tässä on monta joukkuetta, jotka on menossa eteenpäin, haluaa tehdä, että se on niinku, toivottavasti katsojatkin löytää tämän, että se olisi makeata. Ja taas jälleen Suomi-futiksen puolelta, tämä kehittää pelaajia, kun joka kerta joutuu antaa sen parhaansa. Ei ole mitään selviä pelejä tässä sarjassa. Ei ole. Miten teillä on mennyt talvi sujunut? Onko tullut mitään takapakkia vai onko kaikki mennyt ihan suunnitelmien mukaan tuolla treenikentällä? Ja, totta kai tämä on prosessi ja väliin mennään vähän eteenpäin, väliin tullaan vähän alaspäin ja toivottavasti Hakapeli oli vähän alaspäin tulo. Mä oon sanonut jätkille, että treenikausi on monta kertaa täällä tullut. Meidän täytyy jotain tehdä, tää on liian pitkä. Jotain meidän pitää miettiä, miten me saadaan näitä merkityksellisiä pelejä enemmän. Et nyt kun alkaa sarja, et sä pysty harjoituksissa stimuloimaan sitä, mikä se sarja on, kun se alkaa. Et siksi on makeeta. Kaikki tää turha höpinä loppuu, kaikki näin. Aletaan pelaa pisteistä, siellä on sarjataulukko ja sitten katsotaan, missä me ollaan. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten Chris Cleaver. Viime vuonna sait tässä samassa tilaisuudessa puhua englantia, mutta nyt mennään suomeksi. Hyvä. Luoko paineita? Kaikki nostaa SIK:n suurimmaksi suosikiksi ja SIK:lla on tavoite mennä Veikkausliigaan. Niin. Totta kai sillä on paineja, mutta kyllä se kuuluu asia, että mä veikkaan, että aika monessa muussa jätkät, joka istuu täällä, tuntuu vähän paineita ja on pakko nousta tänä vuonna. Mutta se on kyllä se hieno asia kyllä myös tässä lajissa, että tulee semmoinen kyllä intohimo ja kaikki toi paine, joksi kyllä se vähän antaa itse, siis kun on kentällä ja tuntuu, että toi paine kyllä mun mielestä, että se on helpompi pelata paremmin silloin, että jos menee kentällä ja pelata silloin mitään merkitystä niin kuin oli loppukaudessa viime vuonna, kyllä se on vaikea kyllä motivaatio itseessä, että silloin kun on vähän paineja ja on siellä jotain mitä pelata, niin kyllä se paranee oma peli mun mielestä. Ketkä on sun mielestä kovimmat haastajat?
Tässä on kyllä niin monta, niin kuin kaikki on sanonut, että jos sanoin Simolle pari päivää sitten, kun pelasin JVK:ta vastaan. Hallituspeli oli 1-0 häviöllä puoliaika ja voitti 3-1 lopussa, että ei tässä ole enää mitään helppoa peliä. Ja kyllä varsinkin tässä sarjassa mun myös se on kyllä ihan totta, että ei ole yhtään siis helppoa peliä tässä sarjassa. Se on yhtä vaikea mennä päätä Ipoa vastaan kuin sen Hakke vastaan. Että en mä oikein halua mainitse ketään, että kaikki on yhtä kyllä vaikea. Huomaatko sen pelaajana, että Seinäjällä on aikamoinen futisbuumi siellä kentän ulkopuolella, niin huomaatko sen Seinäjän katukuvassa? No joo, ja se oli kyllä eikä yksi syy, miksi mä menin takaisin Seinäjälle, että mä yritin nostaa Seinäjoen futista. Ja mun mielestä se on kyllä lähtenyt eteenpäin tosi hyvin. Ja kun kaikki kuuli, kuinka intohimoinen Raimo Sarjari on siellä ja miten se haluaa itse viedä Suomi-futis eteenpäin, ei vaan SJK. Että kyllä se on kyllä hieno juttu ja kyllä peliä kyllä tiedä myös kun kävelee kadulle ja ihmiset moikaa ja se tulee hyvä fiilis myös sen mukaan. Hyvä, kiitoksia ja tsemppiä kauteen molemmille jengille. Päävalmentaja. Miten talvi on sujunut joukkueella? Talvi on sujunut hyvin. Kovasti odotettiin tätä sarjaa alkaa. Melkein 6 kuukautta harjoitella aika pitkä. Ja minä ajatellaan pelaajan puolesta, että pelaaja kovasti haluaa, että sarja alkaa ja nyt se vihdoinkin alkaa. Mikä on OPSin tavoite? Onko haluja olla siellä nousutaistelussa myös? OPSi tavoite on aina nousu, varsinkin kun tänä vuonna on ollut enemmän joukkoon ilmoitettu, että haluaa nousta ilman muuta. OPSi kuuluu sinne porukkaan ja me taistele sitä varten. Joo. Miten sä kuvailisit, millaista futista OPS tulee pelaamaan? Sama mitä 4 vuotta. Siellä on ollut tehnyt töitä ja uskalla pelata hyökkäys ja haluan voittaa ja tiedetään, että tänä vuonna sarja on minun mieltä ja toivon, että sarja on paljon tasaisempi mitä viime vuonna. En usko, että joku joukkue on niin kuin ROPS ja sarja on kova tänä vuonna. Sä olit itse huikea maalitykki sun peliuralla, niin kuka tulee OPSista tekemään eniten maaleja tänä vuonna? Se on semmoinen asia, mitä minä itse ehkä on tehnyt virhe myös, mutta on aina puhunut Miika, että 4 vuotta siellä valmentaja ei kuka hyökkäjä on tehnyt vielä yli eniten 10 maalia. Toivotaan, että tänä vuonna joku tekee sitä 10 maalia, 15 maalia. Se on hyökkäjä on iso pala joukkueesta ja joukkue luottaa, että kohta se jatkaa ratkaisee peli, jos 1-2 paikkaa. Ja pakko myös OPSin kanta kysyä tuohon Oulun derbyyn, että millainen merkitys ensinnäkin näillä on peleillä? No, se derby on aina derby ja se on merkitsi aika paljon. Ja kyllä meillä riittää, että nousee liiga ja sitten se ratkaisi, että on noussut sitten se Asioluja 2 ja se on minun ystävä siellä on nuori poika ollut silloin kun mä tulin Asiolussa noita merkitsi se pelit, mutta jos sijoitus olemme 1, niin ai 2, me menee liiga. Eli Oulun herruus ratkaistaan sarjataulukossa ei keskinäisillä peleillä, kumpi? No, annetaan niille ehkä enemmän puhua sitä asiat, mutta minä haluan liiga ja sitä varten tehdä töitä. Hyvä, kiitoksia Luis Antonio. Ja Jipon päävalmentaja Jarmo Korhonen, ajatukset menneistä kuukausista, eli miten talvi on sujunut joukkueella? Vaihtelevasti ja toisaalta se ei ole meille uutta. Me niin kuin on totuttu pikkasen vastoinkäymisiin tämmöisiin asioihin. Et meillä alkoi hyvin tammi-helmi maaliskuu, meillä oli ryhmä ajoissa kasassa. OK, se on pieni, mutta selkeästi pyrittiin siihen, että joukkue on heti tammikuun alusta yhdessä reenaamassa niin puitteet on haastavat, missä talvi seikkaillaan ja ulos päästiin siirtymään, niin sitten tulee niinku se klassinen homma, että ukkoja tippuu rivistä ja nyt tässä on niinku kuukauden päivät enemmän kuin oteltu sitten noita toipilaisia, kun reenattu. Katsotaan, ei tämä nyt niin uutta meillä. Kuvaile vähän millainen on Jippo-kaudella 2013.
Jippo on varmaan perinteisesti hyvin sitoutunut joukkue ja köyhän on oltava nöyrä, että täällä on näitä joilla kaikki asiat on hyvin ja niin me ollaan realistisia, me ei leikitä yhtään isompaa kuin me ollaan ja tavoitteista niin tavoitteetkin me rakennetaan ehkä vähän eri tavalla kuin muut joukkueet. Se lähtee enempi tämmöisistä asioista kuin että viime vuonna me oltiin sarjan 3. paras kotijoukkue. Siitä me halutaan pitää kiinni. Maalieroon me halutaan saada käännettyä takaisin positiiviseksi. Et näistä se koostuu ne meidän tavoitteet. Ja helppo on laukua niin kuin asioita, mutta kuitenkin sitten on aina se päivä kerrallaan on mentävä. Ei voi mennä asioiden edessä. Mikä sijoitus sarjataulukossa sitten tyydyttää päävalmentajan kauden päätteeksi? Nostaa liikaa. Mitä te naurat? Ei vaan ihan oikeesti, että niinku se on fakta, että on isoja joukkoja niin kuin kuuluu ollakin ja sitten on pieniä joukkoja. Ja nyt täällä puhutaan Super Ykkösestä ja vaikka mistä, että onhan se niin kuin saatana hienoa ja näin pitää ollakin, mutta toivottavasti koskaan niin kuin raha ei ole se ratkaiseva tekijä, jolla katsotaan joukkueet. 0-0 alkaa edelleenkin ottaa. Niin kaikki asiantuntijat on teidät povannut varmaksi putoajaksi aina ennen jokaista kautta, niin mikä se on se Jipon semmoinen vahvuus, että Jippo ei saa ikinä putoa? Toivottavasti niin kuin kaikki puhuu aina näin. Sehän sopii meille. Hyvä, kiitoksia. Sitten Jippo maalivahti Lassi Hurskainen. Olet varmaan yksi tunnetuimpia suomalaispelaajia tällä hetkellä tuolla maailmalla. Niin, eli näitä huikeita temppuvideoita katsonut monta miljoonaa ihmistä tuolla YouTubessa. Niin kerro vähän näistä, miten sä oot niitä alkanut, niin kun, mistä on lähtenyt idea liikkeelle niihin? No siis periaatteessa koko idea lähtee minun ammatista. Opiskelin mediaa ja nyt teen sitä työkseni ja tässä yhdistyi vaan rakkaus jalkapalloon ja halu näyttää ja sitten tämä mediaosaaminen. Ne yhdistettiin vaan kokeilumielessä ja sitten on tehty niitä aika paljon. Siitä on tullut yksi työnkuva. Jatkuuko temppujen tekopäin niin kauden aikana vai onko se tuossa pre-season? No se varmaan kauden aikana tulee olemaan vähän vaikeampaa, että kyllä sitä niin oikeasti pitää sitoutua ykkösen tasolla niin ammattimaisesti siihen jalkapallon pelaamiseen. Että aina kun joku sauma on, niin pitää vähän yhteistä tekemistä keksiä ja nyt ollaan tuotu pari omia pelaajia mukaan. Käännetään, tuossa tulee Saksasta lentää Deutsche Wellen toimittaja keskiviikkona katsomaan miltä ne näyttää, mitä tehdään ja tulee kuvaamaan myös reeniä. Kyllä tämmöisiä kaikkia hauskoja yhteydenottoja näistäkin on tullut, mutta jalkapallo on se ykkösasia, siihen keskitytään ensin ja katsotaan sitten mihin mulle jää aikaa. Millaisia ajatuksia sulla on ykkönen 2013? Siis mun mielestä tulee olemaan todella tiukka sarja ja me ei niinku todellakaan anneta mitään periksi ja vaikka olisi ukkoja tippunut rivistä pois, niin Jamo on pitänyt kyllä huolen siitä, että joka reenessä löytyy se asenne. Siitä ei jousteta yhtään. Ja hyvin ollaan reenattu ja me tullaan kyllä niinku taistelemaan tosi kovaa joka pelissä. Ja olette millä sijalla kauden päätteeksi? No aina pitää edes sitä parantaa ja viimeksi Jippo ei tippunut ja nyt ollaan vielä korkeammalla siellä pudotushyvän yläpuolella. Hyvä, kiitoksia. Ja tsemppiä molemmille. Puhuttiin, että on kautta aikoin kovin ykkönen, mutta no, onhan tää nyt vielä hurjempi sarja tänä vuonna. Että toivotan omasta puolestani kaikille onnea ja menestystä tulevaan ykkösen kauteen. Kiitoksia.